se Rikun mä värväsin kanssa tota tulee. Joo. Tulee niin tota. Kyllä. Mutta noin. Jos siellä kävisi toiset sitten aamulla naapurin puolella ihan luvallisesti tällä koukkaamassa. Niin tota, vois käydä siellä ja katsotaan tästä sitten, vaikka toiset kävisi sitten siellä Mursken laanin takana, siellä sen kentän takana. Niin. Mistä mäyriä saatiin syksyllä. Niin siinä menee sen verran aikaa, että me keritään sitten käymään siellä. Joo, kyllä. Niin kuin pohjoispäässä. Kävitkö sä siellä rinteellä? Niin. Siellä mistä ne hakkas se iso aalto. En käynyt, mutta kyllä se on aika varma. No se on. Todennäköisesti se on. Siellä on. On asuttu. Siellä on hyvin melkein, niin jommasta kummasta löytyy supit ja saattaa olla, että toisessa on vielä määrä. Niin isolla alalla. Niin se on liian. Se on käytännössä kaksi eri pessää siinä koko ajan. Jep, niin Tampereen terälle Lahti onpi paikka ja Toijalan tilalla ollaan ja lauantain aamu 10 astetta on pakkasta ja hyvin tuommoinen kirkas kuulokka keli ja pikkuhiljaa lähdetään valumaan ensimmäisille pesille tuossa, että niin vähän Toijalan Jaakko ja Rytkösen Riku on vähän etukäteen käynyt meille vesiä kahtelemassa valaamiksi. Hyvin on jänäkien puolesta hiljaisia ollut, mutta niin todennäköisesti elukat on silti alla. Että katsotaan nyt. Kuuden koiran voimin tämän päivän hämmennettään ja katsotaan iltasella sitten, että mikä se on lopullinen tulos meillä, että niin onko tullut muuta kuin kokemusta. Vedos tosta niin. Tullaan siitä. Voi tulla lunta. Kollaatapa se puhto. Noin, ainakin sitä tullaan vähemmäs. Otetaanpa siitä vähän lunta pois. Katsotaan mikä siinä on. Paljon pahvia. Madaltuu kuule siitä. Oli tossa reikä kanssa. Voi pitää sen. Jälleen ehkä lähti. Pitäisiköhän me siitä päästä auki se? Näin niin. Niin. Oliko meillä muuta kuin yksi lapio vedessä? Ainakin tuossa tuolla kuokalla on hyvä kai. Mä mietin sitä vaan, että... No, kyllä se siinä se.
liikkuu. Otetaan tässä silleen. Lähe. Tuossa jos olisi kansi, niin tuossa mäyränpyyntiin hyvä. Mä mietin sitä justi, että niin olisikohan tuo satana, että kannattaisikohan tuo tosta kaivaa kuitenkin aukki. Joo, tosta kuulee. Niin. Tekisi vähän kannella. Niin. Missä missä? Hyvä tyttö. Etsi vaan. Mihinkä se meni? Hyvä. Hyvä. Missä missä? Etsi vaan. Siellä siellä. Katsokaa. Missä? Etsi vaan. Suoka. Yksi kuus. Ei siinä ole. Se on siinä. Yksi kahdeksan. Olisikohan siitä kaksi? Kato. Olisi sitä missä voi. Tämä on kyllä väärässä kerroksessa. Armot on liian pinnassa. Otas vaan tuolta tulupan taaksessa. Ei se ole liian matalassa. Mä ajattelin päästä meekin vielä alaspäin. Ei tulla piitalla. Iso, normaali. Puotellaan noin naapusta vaan. Normaali. Kuokka. Kuokka vai? Irti. Hei. Eikö ollut mitään nyt? Se oli kuule varmaan umpikierto siinä vaan. Tulehan pois. Tule. Tulehan tänne. Höpöppä. Höpöppä. Uppu.
Hop. Luna, tää tänne. Hop, siellä kahtos. Mene poika. Siellä. Missä? Ei täällä ainakaan supi hajua oo yhtään. Ei ainakaan yhtään supi haise. Eikö oo sielläkään oikein mielestä? Minä vähän olisin sitä mieltä. Mihinkään se menne? Mihinkään se menne sen jälkeen? Onko se sitten supin, kato kun tässä on niin kauheasti tää ketun jälkeen, että onko se kuitenkin ketun polku? Hätä ette. Käydään katsoa ne kaksi latoa ja ollaan sitten yhteydessä, tarviiko ne jeesiä siellä. Joo, kyllä. Kapeessa. Oliko sinne laot niitä, missä oli vähän niinku olovinnaan jo? On siellä kuljettu. Että. Joo. Ja ne on ihan tiessä kiinni, että se on ihan niinku piece of cake. Se on melkein niin. Lähetähän eteenpäin. Kuivat hanskat jo. Ensimmäiset jo märää. Ei kas, tuu mulle. No, otapa vähän. Eikö siellä haise? Mennään vaan ehtimään. No niin, oli mulla siinä lumilapiokin. Otahan siitä vähän. Niin vois kuvitella. Niin on, kannen reuna. Kaivan on reuna siinä. Se on tuo muoropiisa tuon alueelta. Ihan kivan näköinen kaivan. Oh. Voi vittu jätti mikä. Voin siitä nyt.
Tää vedätty sinne lapiin. Painostettiin alakkuun liian helpolta, kun päättiin alle 2 metriä. Sittenkin on siirtynyt. Sitten. 2 metriä. Mitä se näytti alakkuun? 1,8. 1,8, niin. Ei, vaan 1,6. Niin 1,6 vähimmillään. Niin. Se on tässä välissä. Kyllä. Ei oo paikka. Mene joo. Lähtäkö joku astu? Nee. Niin, maitako vaan. Maitako vaan niin. Anna toinenkin käsi. Vittu, se on läski. Joo. Ei Tarmo tarvinnut luo mulle ukon nostaa. Hän pomppas tuolta. Ois Jukki sanonut, että se on lihasta ja raalta. Siellä siellä! Jäkä kohdassa! Täällä haisee ainakin supetti koiraalle. Hyvä! Siellä siellä! Meni vaan! Kyllä! Mikä siellä on teillä? Tiellä ne on! Tiellä! Jäkää kahtomassa! Mistä niin? Tää on suora putki tuo. Tulipa pari. Mitä? Supi meni kyllä tuosta. Supi meni tuonne jonnekin nyt tuonne. Jaa, onpa ihmetty tuonne. Menikö se koiriksi sinne? Ei. Kuuluu sieltä semmonen ääni, etteikö se oo elukalla. On ihan jossakin. Kun nyt tuli, kato koira, tuossa tuli sitä jälkeen. Siellä, siellä. Hyvä. Onko tätä muuta kuin nyt se tuorossa? Koiran kiertivät. Tai niinku sinne. Tarvon persiin takana, jos siellä koira. Laskee niinku sitä rinnettä alaspäin. Katsotaanpa sitä niinku tästä näin. Katsotaanpa tuo kielekäs tuosta vielä lapiolla pois. Mene vaan! Missä? Siellä. Paljonko? 8.08. 07. 06. Joo. Siinä se on se tunti.
Se on ihan tuossa jossakin. Se on siellä, missä se kivi. Joo. Tuleeko sitä? Hyvä. Niin. Katsopas, kun kaivetaan tuolta läpi, niin katsotaan, päästäänkö me helpottamaan yhtään. Niin. Perhanan paskiaiset, kun karkasivat. Niin. Sitä pitäisi niinku... Saahan niinku tuonne päin kaivettu. Sinne päin niin. Me lähdettiin. Joo. Niin. Perkele, kun olisi aha reikä. Niin. Niin. Hei, mennäpä sinne. Siellä. Siellä, siellä. Kaiva, kaiva. Hyvä. Hyvä poika. Ei varmasti sovi. Se on justiin siinä kohti, missä se... Eikö puottaa tuo päälle sinne ja kahtoo, mihinkä pääsee käytävällä. Laita poskiin mitä vaan. Elämäni murmeli. Tulla koivaan. Näinkö mä sanon? Näkkääks se, kimmo se sopii? Niin. Sit se on tuolla perässä. Koira haukkuu. Niin. Meillä on täällä tupla jättipotti tilanne. Nala haukkuu, eikä kun Luna haukkuu, tuossa supi ja toisessa päässä pessää ja Iivani on toisessa päässä pessää toisen supin kanssa. Tota vaan kiinni. Hyvä. Hyvä, tota vaan kiinni. Hyvä! Hyvä! Millä lailla? Hyvä! Hieno tyttö! Hyvä! Hyvä! Millä lailla? Hyvä! Hienosti! Hyvä! Hodi, tule, sulla on supiin karvaa, on saatana suu tää. Tulehän käymään. Tule. Niin. Supiin karvaa on turpa täynnä. Onko se niin ahtaalla sillä, että sä et sovi vai? Tää on vähän epäselvästä juttu. Niin. Mene, mene mun kahtoon. Siellä, siellä. Siellä, siellä. Noni. Ne kun käyn siellä kahtoon. Siellä. Mene, mene mun kahtoon. Siellä, siellä. Mene, mene mun.
Miltä se näyttää? Mikä helvetti? Pitää käydä jaloistakin. Se juuriin, että kyllä se niistä läpi pääsee. Vaikka triku, ottaapa tuokin, pistä sinne se. Se oli se taskulamppu oli jossain. Se on siinä reiä. Joo, se. Tuolla on punaiset rukkaset yhdessä. Kyllä, leivä. Tämä riittää, pistetään havuun. Joo, eikö se on niin pinnassa, että... Ei se oo... Katoppa sinne juurta. Joo, ison. Se on ihan siinä suoraan alla, 0,4 kertaa. No niin. Ihan suoraan. Ja aika lähellä kohta puhuttu. Niin on. Sieltä nimenomaan sieltä. Onko siellä joku? Mä hummattelen tuossa, mä katon. Se ei nimittäin pysty enää kaakana. Sieltä. Siitä vaan, just. Hyvä. Mamma. Ota koira vaan välistä pois. Jare irti. Lampu mulla. Hyvä. Käypä kuule kahtomassa missä siellä olisi toinen. Menehän vaan ehtimään. Sinne. Etsi vuo. Etsi vuo! Maapesässä. Me tuossa kaivettiin supis, niin siinä on kilipa. Niin, niin. Siinä on omaa pesässä. Joo, eli ensin tämä ja sitten tuo. Niin siitä en tiedä, että onko siinä. Tässä oli ihan selvät jäljet. Niin, niin. Tässä on tampannut tuo kuusen juuri ihan. Hyvin kuuluu läpi. Hyvin kuuluu haukku läpi itse. Nyt liike. On se nyt tuolla taas sitten. Eikö mä liikkeen taas? Kaksi ja puoli. Kaksi ja puoli liike.
alas veto ruppuja olemaan koirasta kiasalle päin. Melkoisia rallitappeja. Niin. Tosi paljon. Olin joo. Tulenko väliin? Tää sanoo täällä mennä. On se vaan ihan. Kymmen. No joku 8 jäljellä sitten. Missä meillä on? Siellä on reikä. Siellä on reikä. Mihinkä tässä on hyvää heitä? Tää on passissa syy. Miltä reunalta sinä haluat nousta? Loppumaan vähän niinku koirasta veto. 2,5 metriä just kaivettiin yksi reikä, mutta liikahti. 2 metriä aloitettiin tuossa seuraavata, niin sieltä lähti äsken pois. Ootko sitä mieltä, että nyt riittäisi? Tulee eteen ehti. Pitääkö työntää vai vetää? No toinen työntää ja toinen vetää. Katsotaan kumpiko tekee kovemmin. Nähdään sitten vielä. Porukalla. Mä lossaan sitä vähän isommaksi. Ei, se on niin tiukka tuupi, kato että... Kengellä, niin sen on hyvä, että kengellä. Anna kuokka ja... Suora lapi. Näikö sä siellä elukka? En. Ei näy kato kuin koiran perä. No kun koira oli minun mielestä äsken kiinni siinä. Toivotaan, että se olisi perää. Vittu se on piippi. Joo. Hyvä. Mä kato sinne koira varmaan jo metrin tuosta ainakin. Tekin voi vielä ottaa. Tuonne isoon. Näis. Pitää varmaan. No ei periaatteessa pahoo tie, vaikka sitä lossoo sitä kattoo sinne. Päivä. Tilanne katsos. Kyllä se tossa nyt on elukalla ja toivotaan, että se olisi perässä. Saatiin tää puhki. Koira oli jo siinä kunnossa, että tuolla kaivannolla, niin siinä hyllyllä, niin makaa tuolla montussa. Sen verran vetoa pois. Puhki sai sitten tämän puhki ja laitettiin tästä, niin se on se elukka koko aika täällä, mutta koira tuli vaan pois, kun loppuu vähän niinku virhe. Ainakin jos näyttää, niin... Kuuluko sieltä jotain ääntä? Joo. Haluut sä hypäätä ja katsoa? Voin, mä vilikastan sen. Pakeinen vittu.
Vaijeri, vaijeri. Ai saatana. Ai saatana. Joo. Juhki vaan ahkerasti kaiveli koko aika sitä. Koira istui tuossa hyllyllä ja huilaili, niin Juhki vaan kaivo tuota. Ja se kun sai puhki sen, niin laitettiin koira tuonne. Kyllä. Ei, se on mun kanspuhen tekko. Mä oisin sitä mieltä, että eikö mäkin täällä yhtään. Minä oon ihan samaa. Niin. Katsotaan aamulla joku pesä. Pitää käydä se mökkipesä katsomassa ja sitten se. Niin, sieltä, sieltä järvessä. Niin, on periaatteessa ne... Sorri, navetta. Ne, niin, neljä pesää ja sen navetan, jos haluaa käydä. Joo, käy vaan aamuta. Mm. Mä nyt sillä lailla olisi nyt 2-3 aikaan pääsyä lähtemään. Niin. Kotiin jotain, niin mitä riittää. Niin, eikä haittaa vaikka ei jo lyhkäsemmäksi. Kyllä. Moneltako aamulla? Sama aika. Sama paikka. Mm. Alapa. Ihan sopivasti. Oli valo saatana. Kun on sinne pimmessä on pakko. Niin. Niin kyllä tuossa ihan tarpeeksi pitkän päivän sai muutenkin. Tämä tuo kattoo. Niin on tossa yksi ja tässä on yksi ja tossa kuusen alla. Tuolla on auki, kuura tulee. Joo, niin. Niin. On jo haita. Täällä ollaan Supin kanssa nipussa. Ei muuta kuin Lapin johon. Mistä kohti Lapioita? Pitää melkein kaksi. Ei hirveen kaukana oo tuossa, kun kuuluu ihan kuule niin ää. No ei se sitä sanonut vaikka hiljaisen. Pikkutila oli, niin eihän sinne tuu isoja putia. Niin. 06. 05. 04. Eläkpeä, kato koira on niin tuossa. Pitää ottaa tuosta noin tuota. Vähän se silloin, niin vähän silloin on loppu. Hyvä! Hyvä poika, hyvä! Hyvä! Noniin, ja sitten irti. Mulla on pyssy tässä. Mennäpä sinne takaisin. Mitäs mä? Siihen.
Ei. Hei, pitäis vaan käymään. Kyllä, siellä on kuulit. Vielä ihme on, jos ei ole tosta. Nyt on kymppi täynnä. Kyllä se voi olla, että siellä ei joku se. Jos ei se ole löytänyt puutta. Niin. Etkö sä sanonut, että tähän tuli yhden jäljen? Yhden jäljen, mä oon tänne jälkinyt. Kyllä. No niin. Kävikö se tuolla lailla? Missä? Tuolla. Mistä tuolla? Se kävi niin kuin äsken tuossa jossakin. Ainakin tutkan mukaan lenki, mutta tuolla se ei ole käynyt tuolla takaa. Mutta niin. Täällähän oli niitä reikiä jossakin kanssa. Kyllä nämä tietenkin, kun nämä on niin saatana umpisia täällä. Ihme se on. Reikiä mä ihan sama. Joo. Kyllä mä noin äkkiä sen. Yksi ja kolme saa vettä kyllä sen verran pahettiin. Sen verran saa vettää matalempaa sitä, että alle metrin päästä. Sehmäis. Sanoinko minä jotakin, mikä siellä? Supi. Yllätti kyllä vähän. Mä vähän siinä majahan kannalla vielä oli. Mutta minun mielestä nämä supit on täällä aika ärhäkällä tuulella. Joo, näkyy olevan piirin sillä tavalla herreillä. Outo, ettei kärryä nyt supilla. Mene vaan! Ei ollut kopperi. Ei se tule sitten. Se
se kävi sen verran killistelemässä, että se ei tuu enää. Oli se ihan, ihan tuossa. Eikö se paino nyt jo takaisin tuo? Se oli äsken tuossa, niin oli jalat. Saanko mä siitä lohkotaan? Soittaa. Me tästä kun lohkotaan sitä niin paljon, että saadaan se koira sitä välistä. Otetaan tuosta yläreunasta vaan tuota ja kata pois. Ei näy. Ei se ole lasten kadettu. Koira on tänne päin tulossa. Koira pyörähti ympäri. Koira on kahto huono näkyy. Se vaan mahtuu sinne. Siihen kohti se niinku tulloo koira. Koittakaa nyt tähän jo. Heti se niinku, koira on kato niin paljon täällä. Heti niinku tyssäs tää, kun mä tulin pois. Eli mä oon tyntistää supia vähän sinne päin. Saa sen nyt sieltä kaivaa. Koiraa kun titteli vähän hänna alta. Kovin se niinku ontomallisesti kupisoo. Vetäkää samaa. No käykää pojat samasta reiästä. Tullaan. Terva! Hei. Ei siinä tai paljon olla muuta kuin kamatkaan. Niin. Onhan tuota tuossa. Joo.
jotain. Montako niitä on? 12 supia. Oletkaan se mun pierua ottanut taas nauha? No tietenkin. No niin, sitä ruppaa semmosen pienen dokumentin verran olemassa. Sä oli kun Juhki sanoi tulla pesällä, että vittu mä muistanut laittaa kameraa päälle, kun kävin kuseilla. Niin mä sanoin, että nyt mäpä käyn perään, että nyt pitää sille Artalle yks kusiin päikä saada. Kukas YouTuben kommentoi sitten ekaan, että ja ajassa 2.84, eikö 2.60. Minun kypäräkamera. Katsotaan, mitenkä isoksi sä motosopat tuot.